yleensä jostain syystä, mitä kysytään on, mitä oheisharjoittelua kannattaisi tehdä tai miten mun kannattaisi käydä puntilla tai millaista intervallia mun kannattaisi juosta, mikä mun mielestä kertoo huonotasoisesta valmennuskulttuurista ja siitä, että Suomessa ei ole, koska sen lajiteknisen ja taktisen tietotaidon hankkiminen on erittäin vaikeaa, että kuinka monta hyvää vapautteluvalmentajaa Suomessa on. Joo, en vastaa. Mutta kuinka monta ihan pätevää kahvakuulavalmentajaa Suomessa on, niin siitä seuraa sellainen, että kun harjoittelusta kysyvälle urheilijalle ei voi myydä sitä, mitä se oikeasti tarvii, eli että joku näyttää sille, miten joku asia tehdään teknisesti oikein, valvoo sen suorittamista oikein, on sillä huoltajana kilpailuissa, koska sitä ei voi tarjota, pitää tarjota painonnostovalmentamista, mikä mun mielestä on miten mä sanon tämän poliittisesti korrektisti, ei hyvä. Eli jos oheisharjoittelun määrä pitäisi olla mahdollisimman pieni, mikä sitten on mahdollisimman pieni, niin se, jos joku tulee kysymään, että mä harjoittelen 10 kertaa viikossa, kuinka monta, miten niitä harjoitusten pitäisi jakautua, ja mä sanon, että vaikka 9 lajiharjoitusta ja yksi fysiikkaharjoitus, ja sitten seuraava kaveri tulee kysymään, että no, mä oon niin hyvässä kondiksessa, mä pystyn harjoittelemaan 25 kertaa viikossa, miten niiden pitäisi jakautua, ja mä sanon, että te 24 lajiharjoitusta ja yksi fysiikkaharjoitus. Ja sitten tulee Vänttisen Markus, mikä sanoo, että mä oon niin hyvässä kondiksessa, mä pystyn tehdä 100 harjoitusta viikossa. Niin mä sanon Markukselle, että no tee 99 lajiharjoitusta ja yksi fysiikkaharjoitus. Ja Markus ei usko. No, eli periaate tuli jotenkin selväksi. Ja mä nyt vähän avaan, todellakin tässä menee nyt fysiologia sitten todellakin aika suoraviivaisesti, mutta jos mä nyt vähän avaan oheisharjoittelua, eli pelkistetysti käytännössä voisi harjoitella joko voimaa tai kestävyyttä tai molempia niiden lajiharjoitusten ulkopuolella. Ja jos mä nyt piirrän tähän, että täällä olisi voima ja kestävyysharjoittelu. Ja mä jaan nyt tämän voimaharjoittelun tällaiseen keskushermostoon liittyvään voimaharjoitteluun. Eli voima on taito. Eli jos mä teen tarpeeksi paljon rinnallevetoa, mun keskushermosto oppii tällaista hienoa rate coding, mikä ilmeisesti on, mitäkään sitten olisi, hermoimpulssi syttyy nopeammin ja se voimantuotto perustuu siihen keskushermosto. Tässä on hieno keskushermosto, siellä on aivot ja selkäranka. Noin. Virallinen anatomia-oppikirja. Eli tämä voimaharjoittelu olisi tähän keskushermostoon perustuvaa voimaharjoittelua. Ja sitten täällä olisi tämä hauis.
Noin. Niin se hauenslihas, niin se taas verrattuna tähän keskushermostoon, niin se on vaan sellainen niin kuin tunteeton, se lihassolu, se vaan supistuu, ei kysy, että onko mut harjoitettu telinevoimistelulla tai crossfitillä tai pekdekillä. Se keskushermosto tietää sen, se keskushermosto oppii sen taidon, se lihaskudos vaan kasvaa ja voimistuu ja sen ainut tehtävä tai mitä se tekee on, se supistuu ja tuottaa sen voiman. Nyt tietenkin nämä systeemit on sekoitus, eli oikeastihan me ollaan tietenkin täällä alueella, että elimistö ei ole näin niin kuin rautalankamalli, mutta on tärkeää tietää nämä käsitteet, koska jos puhutaan jostain tunteettomasta perusvoimasta tai peruskunnosta, niin jos mä harjoittelen olympianostoja, niin ne itse asiassa menee tänne spesifiselle alueelle, eikä tähän tunteettomaan perussupistuvan lihaskudoksen kehittämisalueelle. Eli käytännössä mä näen hirveän vaivan harjoittelemalla jotain, mikä antaa aika huonon vastineen niille käytetylle ajalle, koska mä vaan haluan lihaskudosta, minkä mä opetan mun keskushermoston tekemään jonkun lajiliikkeen. Ja samankaltainen systeemi pätee myös kestävyysharjoittelussa. Eli mulla on tällainen tunteeton sydän täällä, mikä ei kysy, samalla lailla kuin tämä hauis ei kysy, että nyt mä supistuinko mä jossain hienossa toiminnallisessa kahvakuula taskussa tehdyssä tapaatta intervallissa vai supistuinko mä siinä pektekissä, niin tämä sydänkään ei kysy, että nyt mä vaan voimistun pumppaamaan sitä verta. Ei se kysy, että mihin se sitä pumppaa. Sen sijaan on sitten tämä spesifinen, tällainen paikallinen adaptaatio siihen kestävyysharjoitteluun, että ne hiusverisuonet ja mitokondriot ja solujen energiavarastot, ne on sitä spesifistä, mitkä kehittyy siihen johonkin tarkoitukseen. Eli jos mä tekisin mun peruskuntoa vaikka juoksemalla lenkkiä, mun sydän vahvistuisi, mutta ne spesifiset adaptaatiot olisi jossain akillesjänteissä ja takareisissä. En mä sillä saisi sellaista peruskuntoa vaikka olkapäihin tai ylävartalon lihaksiin, mitä mä sitten pystyisin käyttämään siinä lajiharjoittelussa. Eli tässä kestävyysharjoittelussakin olisi niin kuin tällainen yleinen ja sitten sellainen spesifinen osa. Ja nyt se peruskunto, mikä olisi sellainen periaatteessa pohjakunto, mikä ei kysy mihin tarkoitukseen, mutta on harjoitettu, vaan se on valmis adaptoitumaan siihen johonkin ärsykkeeseen, mikä sille annetaan, olisi tässä sydämen vahvistaminen ja lihaskudoksen kasvattaminen. Eli nyt tässä oli vähän avattu voimaharjoittelua ja kestävyysharjoittelua. Ja niin kuin mä sanoin, niin mä pelkistäisin
vielä näistä jommasta kummasta sen oheisharjoittelun määrän mahdollisimman minimiin. Ja nyt näistä kahdesta mä valitsisin voimaharjoittelun siksi ainoaksi oheisharjoitteluksi, mitä tehtäisiin sen lajiharjoittelun ohella tai lisäksi. Ja minkä takia näistä kahdesta mun mielestä voimaharjoittelu olisi se tärkeämpi? No, jo pelkästään se, että joku harjoittelisi 9 kertaa viikossa lajiharjoittelua siinä teknisellä kynnyksellä, kävisi toivottavasti joka toinen viikonloppu kilpailuissa. Jo se on riittävä ärsyke siihen riittävän kestävyystason saavuttamiseen. Se on kuitenkin niin iso määrä harjoittelua, että se kyllä riittää. Ja vähän tähän liittyen on sellainen, että todella harvoin kestävyys on rajoittava ominaisuus jonkun teknisen suorituksen tekemiseen. Eli jos mun pitäisi pystyä vaikka opettelemaan ristivyöheitto, niin todella harvoin se jää kiinni siitä, että mun vauhtikestävyys on liian huono. Mistä se voi jäädä kiinni on, että mulla ei ole tarpeeksi sitä supistuvaa lihaskudoksen mää, sitä lihaskudosta, minkä mä opettaisin mun keskushermostoa supistumaan oikeassa järjestyksessä, että mä saisin tehtyä sen heiton. Mutta se rajoittava tekijä voi olla siinä se lihaskudoksen määrä, koska jos sitä on liian vähän, vaikka se kuinka supistuu, vaikka mä hermottaisin sitä aivan maksimaalisesti, ei se kuitenkaan tuota niin paljon voimaa, että välttämättä joku paljon voimaa vaativa heitto tai tekniikka edellyttää. Eli kestävyys on todella harvoin teknisen suorituksen rajoittava tekijä, lihaskudoksen määrä kautta eli voima, mikä on käytännössä sama asia, kuinka paljon mulla on lihaskudosta ja voimaa, että mä puhun niistä nyt vähän ristiin, mutta se lihaskudos kautta voima, se voi olla joskus teknisen suorituksen se rajoittava tekijä. Voimaharjoittelu myös parantaa kestävyyttä, eli jos mä nousen tuolista ja se on mun maksimi ykkönen, minkä mä pystyn tehdä, niin sitten mä en pysty tehdä sitä tuolista ylösnousemista kuin yhden ainoan kerran. Jos mulla on se 4 miljoonan kilon boksikyykky, niin kun mä nousen sieltä tuolista, niin se vastaa, mitä sitten vastaakaan miljoonasosaa siitä, niin mulla on aika hyvä kestävyysreservi siinä. Eli se voiman ja lihaskudoksen määrä, se myös parantaa kestävyyttä. Voimaharjoittelu myös ehkäisee vammoja. Se, on itse asiassa jo pelkästään se, olisi riittävä syy, minkä takia se ainut oheisharjoittelu kerta viikkoon mun mielestä pitäisi olla voimaharjoittelu. Koska tää on kuitenkin tosi kova rodeo ja tällä tarkoitan vapaaottelua, niin mikä tahansa sellainen, mikä estää ehkä se vammautumista, on epic win.
Ja sitten tällaisen vanhan miehen nössöpointtina voimaharjoittelu ja lihaskudoksen määrä on siellä elämän ehtoopuolella todella hyvä tällainen terveysvakuutus. Siihen liittyy niin paljon verensokerin kontrolliin, verenpaineeseen, omatoimisuuteen liittyviä asioita, että saadaan sitten siitä kilpaurheilijaputken toisesta päästä terveitä seniorikansalaisia ulos, niin voimaharjoittelu on siihenkin epic win. Eli nyt tässä on käyty pitkän kaavan kautta läpi tämä oheisharjoittelu, ja että sitä pitäisi olla mahdollisimman vähän, ja siitä mahdollisimman vähästä mun mielestä sen pitäisi olla voimaharjoittelua. Mä puhuin tuosta suoritusta rajoittavasta, tai että joku fyysinen ominaisuus on sellainen rajoittava tekijä, että mä en vaikka voi kehittyä vapaaottelijana tietylle tasolle, niin tämä on myös sellainen, minkä takia fysiikkavalmentajat ryöstää hyväuskosten vapaaottelijoiden rahat, että jos mä myisin sitä olympiapainonnostovalmennusta tai kahvakuulailua, olisi mun, totta kai mun edun mukaista saada joku uskomaan, että sen fyysiset ominaisuudet on niin huonot, että sen pitää parantaa niitä jollain tällaisilla salaisilla tietotaidoilla, mitä mulla on, kun mulla ei oikeasti ole tarjota sille vapaaottelijalle sitä, mitä se oikeasti tarvii, eli sen Salovaara Jonin, Lusion, kenet tahansa, ketä opettaa sille, miten ne tekniikat tehdään oikein, niin tämä on sellainen mun mielestä aika suuri epäkohta suomalaisessa. No ehkä se on sen takia, että Suomessa ei ole varmaan taloudellisista syistä riittävän hyvää ammattivalmentajien tai ammattivalmennuskulttuuria. Et mä voin sen verran, mitä mä oon ihan maailman huippujen kanssa jumppailu, niin melko todennäköisesti itse asiassa minä olen siellä fyysisesti lähes ylivertainen, mutta parhaimmassa päässä, ja kuitenkin mä sit saan eniten selkään siellä. Jos mä vaikka, anteeksi vaan Markus, vertaan Gustafssonia ja Wenttistä, jos tehtäis joku 1000 fyysisen testin testipatteri, mä uskoisin, että Markus voittais jokaisen testin niissä, mutta jos ne ottelis 1000 kertaa vastakkain, niin Markus ei ihan välttämättä kaikkia 1000 voittaisi niistä. Eli jos mä nyt piirrän tähän tällaisen hienon kuvaajan, näin, ja tänne päin menee siihen fyysiseen oheisharjoitteluun uhrattu kertamäärä kautta aika etenee täällä, ja tänne menee ne tulokset, mitä sillä harjoittelulla saadaan aikaa. Eli tehdään nyt vaikka näin. Täältä lähdetään maastaveto 0 kiloa, harjoitellaan 1 kerta viikossa, se nousee siihen, eli täällä menee tämä kilomäärä 100 kiloa,
harjoitellaan 2 kertaa viikossa, se nousee siihen 200 kiloa, mutta tämä käppyrä ei kasva sille lineaarisesti, vaan se alkaa tasaantua niin, että näin. Eli täällä joudutaan uhraamaan yhä enemmän harjoituskertoja ja täällä sitä tulosta tulee yhä hitaammin. Tällainen kuvaaja on mun mielestä oheisharjoittelussa. Sen sijaan, jos sitä vertaa lajiharjoitteluun, niin se on aika suoraviivainen. Eli mitä enemmän lajiharjoittelua tehdään, niin helvetti paremmin vaan menee jatkuvasti. Eli mä puhuin tuossa aikaisemmin, että olisi joku sellainen fyysisten ominaisuuksien tai ominaisuuden raja, mikä estäisi onnistumasta jossain teknisessä suorituksessa. Eli että mä oppisin sen ristivyöheiton, mulla pitäisi olla riittävä määrä lihaskudosta hermotettavana, että mun keskushermosto voisi hermottaa sen lihaskudosmäärän supistumaan tietyssä järjestyksessä, että se ristivyöheiton kineettinen ketju onnistuisi. Noin. Ja piirretään nyt tänne, että täällä olisi se sellainen vaikka tämä olisi nyt lihaskudoksen määrä, eli olisi joku määrä lihaskudosta, tai mun mielestä onkin, että on joku määrä lihaskudosta, mikä tarvitaan, että vapaaottelussakin on jotain sellaisia niin voimapohjaisia liikkeitä, että ne ei onnistu, ellei, että jos sä oot niin kuin ruppostyylinen risuranne, niin ne ei vaan onnistu. Sun pitää hankkia tietty määrä lihaskudosta, että sä pystyt jonkun asian tekemään. Mutta tää todellakaan ei ole niin korkea, mitä markkinamies haluaa uskoa. Eli siihen todellakaan ei tarvita mitään varttitonnin maastavetoa, vaan se on itse asiassa aika vaatimaton. Mutta kuitenkin se tietty määrä lihaskudosta pitäisi olla. Eli nyt, minkä tästä nyt voisi päätellä, olisi, että siinä vaiheessa, kun te lisätään tätä voimaharjoittelun kertamääriä, kun aletaan saavuttaa sellaista tasoa, missä mä onnistun, että siinä on nyt vähän sellainen perstuntuma, mikä hyvän valmentajan pitäisi pystyä näkemään, että joku asia ei onnistu sen takia, että ruuti loppuu kesken. Mutta se todellakaan ei ole niin kuin mikään Juha Tuhkasaari lihasmassa. Mut sen jälkeen, kun se on saavutettu, niin se mikä se nyt sitten olisikaan tuosta 1,1, saimme tästä hienosta kaaviosta, 1,1 harjoituskertaa viikossa. Ja nyt tätä määrää, se riittää ylläpitämään tämän tason. Itse asiassa voi jopa kokeilla jotain sellaisia laskelmia, että siitä määrästä, mikä jonkun ominaisuuden hankkimiseen menee, 1/3 riittää sen ylläpitämiseen. Eli nyt tämä kuvitteellinen esimerkki, tämä 100-kilonen kaveri saavuttaa sen 150 kilon maastavedon, mikä kuulostaa ihan naurettavalta, mutta tosiasiassa se oikeastaan riittäisi. Tai
10 leukaa. Se riittäisi jo niin pitkälle, että sen jälkeen tämä kaikki uhrattu aika siihen varttitonnin maastavetoon on pois siitä lajiharjoitteluajasta. Niin tämä kaveri saavuttaa sen, pyöristetään nyt tämä 1,11, noin. Eli se saavuttaa sen 150 kilon maastavetonsa yhdellä voimaharjoittelukerralla viikossa. Jos kokeillaan tätä 1/3 periaatetta, niin jos tämä yksi viikoittainen maastavetoharjoitus oli vaikka 3x5 sarjaa, niin voisi kokeilla 1x5, kuinka kauan pystyisi säilyttämään sen tietyn voimatasonsa. Niin kaikki tämä aika, mitä tästä vapautuu, niin sehän on vapautuvaa aikaa, mikä voidaan runtata sinne, missä siitä oikeasti on hyötyä, eli siihen teknisen kynnyksen harjoitteluun ja siihen kilpailuissa käymiseen. Tämä on vaan todella, todella valitettavaa, että näin ei, ne on sirkkelikäden sormilla laskettavissa ne tapaukset, mitkä mä tiedän, että näin olisi toimittu. Tosin ulkomailla mä kyllä oon tavannut siihen, että sitä fysiikkaharjoittelua ei ole nostettu jumalaksi, vaan niin kuin on tajuttu, että oikeasti se, kuka saa pataa ja keneltä, mitä suurimmassa määrin johtuu siitä lajiharjoittelusta eikä siitä penkkiennätyksestä. Ok, mä avaan nyt vähän voimaharjoittelun käytännön toteutusta syystä, että vaikka mä puhun ihan mitä tahansa, lopulta se kysymys on, että mitä mun kannattaisi lähteä tekemään sitä penkkiä. Niin. Tässä taas vedetään fysiologiaa kurvit suoriksi aika isolla kädellä, mutta nämä suuret linjat on kuitenkin niin kuin kohtuullisen tarkasti oppikirjan mukaan. Eli millä se voima kehittyy? Niin kuin mä tuossa aikaisemmin kerroin, niin voima on sekä sen riippuvainen siitä supistuvasta lihaskudoksesta, sen määrästä, koosta, että sitten se on myös keskushermoston taito. Eli lähdetään nyt, piirretään vaikka tällainen kaavio, että tässä on tämä teidän hauis ja sitten täällä on tämä keskushermosto. Ja nyt kun kuorma kasvaa täältä, niin aluksi pienellä kuormalla tämä lihas ei supistu 100-prosenttisesti, vaan se tekee vain osittain, supistuu vain osittain. Ja sen jälkeen, kun tämä kuorma nousee noin 80-85% maksimista, niin viimeistään silloin tämä lihas supistuu aivan maksimaalisesti tai kokonaan, niin se olisi se niin kuin tärkein ärsyke sille siihen adaptaatioprosessiin, minkä lopputuloksena olisi se teidän hauiksen kasvaminen. Sen jälkeen, kun se kuorma menee yli tämän, niin elimistö vaan tehostaa tätä rate codingia, tätä keskushermostosta tulevaa
olisiko se nyt joku hermoimpulssi, frekvenssi, joo, joku tällainen termi, mut mikä tästä nyt pitää, mikä nyt on take home message on se, että yli 85% kuormilla rasitus menee keskushermostolle. Tässä pelialueella se on niin kuin maksimaalisesti sillä lihaskudoksella. Eli se kuorma olisi se niin kuin tärkein tekijä siihen lihaskasvuun. Sen lisäksi toinen, mutta ei niin merkitsevä tekijä, on sellainen väsymys, eli sellaiset aineenvaihdunnan lopputuotteet, mitkä kertyy sinne lihaskudokseen, saa aikaan sellaisen no, tulehdusreaktion tai minkä kaliumvuodon nyt sinne saakaan aikaan, minkä lopputuloksena taas on se lihaksen kasvu. Ja jos tämä 80-85% alue olisi jotain käytännössä 5-18, niin että saataisiin sitten vielä tämä väsymykseen perustuva hypertrofia-alue, niin sitä voisi vähän venyttää sinne noin 10 paikkeille sitä teidän lihaskudoksen hankintaan tähtäävää harjoittelua. Eli tosi sellaista niin kuin perusjuntti, rekkakuskivoimaa, mitä ihan turhaa on haukuttu. Omassa villissä kaikki tietävässä nuoruudessa, niin mikään ei olisi ollut niin häpeällistä kuin tehdä jotain 3x10 voimaohjelmaa, mutta oppia ikä kaikki. Ympyrä on sulkeutunut ja tässä sitä ollaan. Tämä nyt ei todellakaan ole niin kuin mikään newtonilaisen mekaniikan tarkka luku, mutta toi sellainen, oikeastaan se voisi olla vaikka joku tollainen 3x8-12 todellakin perusjunttipodausta, niin hyvin pyyhkii. Ja elimistössä mitä todennäköisemmin on myös joku sellainen että se tarvii tietyn volyymin, että se adaptoituu siihen näillä kuormituksilla tehtyyn voimaharjoitteluun. Ja se laajojen meta-analyysien perusteella se voisi olla jotain 60 toistoa per viikko. Eli esimerkiksi 2 voimaharjoitusta, missä molemmissa tehdään 3x8-12. Niin myös tämä volyymiehto täyttyisi. Nyt kun se juniorivapauttelija hankkii tällaisella hienolla kaaviolla sen perusvoimansa, sen jälkeen se lihaskudos toivottavasti ei ole se tekniikoita rajoittava tekijä ja voidaan kokeilla sitä 1/3 perustuvaa ylläpitovoimaharjoittelua. Eli teoriassa tällä harjoittelulla hankittu lihasmassa säilyisi 1/3 tästä, eli se voisi olla vaikka 2x8-12 kerran viikossa, niin silloin tämä volyymi olisi noin
yksi kolmasosa. Voihan se tietenkin olla puoletkin, eli kerran viikossa 3x8-12. Tärkeä olisi siinä, että tämä kuorma pysyy, koska se on niin kuin tärkein ärsyke sille lihaskudoksen kehittymiselle, on se kuorma, niin sen pitää pysyä samana, se ei saa laskea. Nyt tämä juniori on hankkinut tämän lihasmassansa siihen vähän päälle 20 ikävuoteen mennessä. Sen jälkeen se siirtyy tähän ylläpitävään harjoitteluun, mitä se noudattaa siihen 40 ikävuoteen asti. Kaikki muu aika käytetään siihen oikeasti kehittävään harjoitteluun, teknisellä kynnyksellä ja jatkuvaan kilpailuissa käymiseen. Ja pienellä riskillä voi aina kokeilla esimerkiksi tekee jonkun testipatterin, missä sulla on jotkut perusvoimaliikkeet ja sä on määritelty vaikka, että sä tiedät, että pääsee 3x10 leukaa vedettyä tietyllä lisäpainolla. Kokeile riskillä vähentää sitä harjoittelua, oheisharjoittelua niin minimiin mitä mahdollista, vaikka yksi voimaharjoittelukerta per 3 viikkoa. Taas se vapauttaa sitä harjoitteluun käytettyä kokonaisaikaa sinne, missä se sinne raha oikeasti on. Jos ne tulokset alkaa putoamaan, se kertoisi siitä, että lihaskudos on vähentynyt. Sitten voisi lisätä vaikka 2 voimaharjoitusta per 3 viikkoa tai 1 voimaharjoitus viikossa. Mutta tarkoitus olisi siis sen jälkeen, kun lihaskudoksen määrä ei ole se niin kuin liikkeiden tekemistä rajoittava tekijä, niin tehdä niin vähän oheisharjoittelua, mitä mahdollista. Ja liittyen tähän voimaharjoitteluun, mun mielestä olisi järkevää, että ne liikkeet, millä tätä voimaharjoittelua toteutetaan, olisi mahdollisimman typeriä tai yksinkertaisia, koska vaikka rinnallevetoon liittyy niin vahvasti tämä hermostollinen osaaminen, eli se, että se keskushermosto tulee tehokkaammaksi ja taitavammaksi tekemään jonkun liikkeen, antaa tällaisen valheellisen hälytyksen siitä, että lihaskudos olisikin kasvanut. Eli mun mielestä mahdollisimman helposti opittava liike, mihin ei liity mitään, periaatteessa mitään oppimista, on parempi indikaattori sitä, niin kuin sillä saavutetun lihaskudoksen määrästä, pukilistidementia, tässä on niin vaikeat sanoja. Eli vaikka jalkaprässi tai joku tällainen liike ja siinä tehty 3x10 on parempi, on mun mielestä parempi testi kautta tällainen suorituskyvyn ankkuri, mihin verrata, kun vaikka joku tasapainolaudalla tehty yhden käden kahvakuula tempaus, mihin liittyy niin vahva sellainen keskushermostollinen oppiminen.